No niin. Vähän mietittiin tuossa, että kun meilläkin tämmöistä aika juomalla ollut voittu tätä materiaalia, että eihän tämmöisessä tilaisuudessa voisi semmoista soittaa, mutta Lord Est aloitti, niin myökin lähdetään nyt sitten samalle linjalle, mutta klassikoiden parissa. Ei aloiteta siitä, mitä siihen huokailet, mutta otetaan ensin se toinen. Tai toinen. Ja kolmas. Tää ei varmasti juomalla ollut tää, mutta kertoo vaan sitä seurauksista. Thank you.